saatteeksi. Vuonna 2005 julkaistiin Tom Schöberin ja minun yhteistyönä syntynyt Röperikirja. Se sai melkoisen suosion ja kirjan perusteella tehtiin myös samanniminen elokuva, joka oli vuoden 2009 katsotuin kotimainen. Kirjan ilmestymisen jälkeen sekä minä että Schöberi olemme saaneet runsaasti yhteydenottoja entisiltä Röperin kundeilta ja kuulleet uusia tarinoita. Lisäksi suurin osa kirjassa haastatelluista Röperin rosvoista ja myös osa poliiseista on, kuten kaduilla aikanaan sanottiin, delannut ja siirtynyt taivaiseen ylä- tai alamaailmaan. Tähän hiljaisten joukkoon ovat liittyneet Urho Kukkamaa eli Ugi, Bruuströmin Arska, Kari Toivanen eli Mustalaiskari, Seeli eli Karl erik Björkvist, Heino Valsteen, Eko eli Esko Kirjavainen, Jokke, Jouko Tolonen eli Dolo, Toni Halme, Torsti Koskinen, Matti Volvomarkkanen, Erkki Ensio Lehto eli Kuiva, Risto Nortti Nordman. Osin tämän takia voimme Rööperin täydennetyssä painoksessa kertoa huomattavan määrän uusia tarinoita, joita kyseiset henkilöt eivät halunneet julki eläessään. Olemme löytäneet haastateltavaksi myös sellaisia henkilöitä, joita edellisessä kirjassa ei ollut haastateltu. Vuoden 2005 painoksen julkaisutilaisuus oli ikimuistoinen tapahtuma. Käytössämme oli ravintola Punavuoren Ahven, jonka tiloissa toimi aiemmin Rööperin legendaarinen rosvokapakka Kannu. Paikalle saapui satakunta ihmistä, rosvoja ja poliiseja ja entisiä rosvoja ja poliiseja sekä muutama kunnon kansalainenkin, kuten Veksi Salmi. Minä ja Tomppa haimme joukon kirjan päähenkilöitä rautatieasemalta pitkällä limusiinilla ja edellämme ajoi paloauton punainen Ferrari.